aika hyvin tuli aseteltua. Ei kyllä pahemmin ahdistanut, ei sulkenut. Mutta tässä nyt on vähän aukastavaa. Jos olisi tilanne se, että tässä sahassa olisi hydraulinen perämies, missä on pyöritin, niin eihän tämä olisi mikään ongelma. Ottaisi tuosta tämän takaisin ja pyöräyttäisi ympäri ja sahaisi toistepäin. Mikään ongelma on. Mutta tällainen käsipelissä niin tämmöisen tyvijuntin vääntäminen kyllä käy niin paljon riopan päälle, että melkein pääsee helpommalla, kun aukaisee tuosta moottorisahalla. Ja niin, että jos olisi yläterä, no tietysti se olisi halki jo, mutta kun ei ole, niin ei ole. Mutta nyt sitten se moottorisaha laulaa. Se meni verrattain helposti. Kyllä tuo lauta kannattaa tonne lyödä, tehdä merkit päihin ja sitten naputella se siihen oikealle kohtaan ja koko matkalle tehdä merkkiviiltoja. Siitä ruveta sahaamaan. Kyllä maksaa vaivan takaisin. Ja kyllä tämä meni kyllä mielestäni tällä kertaa oikein mallikkaasti. Ja pikkusen kirvestä tarvittiin, että lohkesi. Ja tietysti toinen puoli juntti tippui tonne maahan. Ja sehän ei sieltä huutamalla edes lähde lihasvoimalla. Tai ainakaan mä rupean itteeni telomaan. Täytyy se sieltä ronkelilla nostaa, mutta nyt sahataan tää. Pistetään taas terä pyörimään. Tää kannattaa kyllä tää putsaaminen tehdä tässä vaiheessa. Tää on nää umpipöydät vallankin. Se jää tohon muuten kantamaan sen kaataa ja tulee vinoja sahuita. Ja kyllähän se semmoisessa ripapöydässäkin, mikä RHS:stä on tehty, niin häntä poikkiripojen kohdalta sitten jää kantamaan. Tämä on tätä sahurin pyyhkimistä. Sahuri siivoo sahalla.